No, morjesta vaan kaikille. Se on just täällä taas, jota taas se on pitkä aika ollut. Pitää myöntää, että joo, eli mä olin Mäkinen joulunoman ja siellä oli sitten tapaus nimeltä Mokkula, joten videota ei ole sitten tullut. Ja sellaista, että myöhäiset joulut ja hyvät uudet vuodet kaikille. Uusi vuosi, uudet kujeet, mutta PVR ei vieläkään tullut kaikkeli. Ei voi mitään. En tiedä missä on. Joku juttu siellä nyt on, ettei se ole tullut, mutta Assassin's Creed 3 on tilattu ja sain se edes tullut ja tossa pyörii tossa vieressä ja sitten tässä on tekin väkkejä testailen, että silleen, mutta se miten vuosi vaihtuu, niin toivottavasti mä saan PVR:n pian. Sitten alkaa tätä videoa tulemaan. Tulemaan pikkasen enemmän ja tälleen. Sitten tiedä, että Assassin's Creedia on aloittanut. Mietin, että jos mä siitä olen tekemään jotain sen numero. Niin kommentoi jotain seikkailun tyyppistä haahuilua. Näin. Sitten mä mietin, että jos mä oon kiitän jatkoksia sitten. Sitten mä olin mennyt pelaan kuukauteen silleen kunnolla. Sitten porattiin kaverina suurin vuoden. Oli jo aika jeesuus kanssa. Mutta joo, ei muuta varmaan ehkä. Tässä nyt kotiuduttu lauantaina. Nyt on siis maanantai ja ensimmäinen koulupäivä takana. Niin mitään, aamulla oli ihan jees fiilin, niin jees kouluun takaisin. Puolessa edes päivänä, niin että nyt jumala on tääkki tappamassa. Ei, en tykännyt yhtään siitä. Fiilissiä jossain on päätä ei siltäkään voi mitään. Mutta tilaajan kohta mulle ihan just 50. Mitä ne yhtyneet sen tällä hetkellä ehkä. I think so. Ja nyt on tossa hiiren tiellä, niin ei näe. Tai näkee, vaan hiireet vain. Tilaajia siis on. 49. Ihan jees. Paha sanoa. Tuottoa löytyy nähtävästi, koska mulla ei ole tullut vielä ainoastakaan PV-video ulos, eikä mitään. Silti 50 tilaa ja että kiitos siitä. Ja näin. Löytäis sit vielä jonkun. Niin. En tiedä. Löytäis vaan sen niin sanotun missing file. Ja kiitos muuten tästä kuvalaadusta, mä voin sanoa sen, koska mä nyt kuvaan tuolla integroidulla webbikameralla. Mutta niin. Joo, mä tiis sitten. Tästä varmaan kai jatkaa. Mä ajattelin nyt sitten miettiä, että miten toi Steamin saisi toimimaan. Mulla on sielläkin jo faili. Faili jäänyt väliin, se pitäisi varmaan asentaa uudestaan. Ei jaksa. Meillä on vaikeaa. Ja näin. En tiedä sitten. Mutta joo, eiköhän tää nyt riitä tässä, tässä on taas tää mun naama kuukauden tauon jälkeen. Anteeksi siitä, viime videossa sanottiin, että vähän aikaa kun video on ollut. Vähän aikaa, niin siitä tuli pikkuisen pitempi aika, mutta tullaan. Eiköhän tää tästä taas, se vähän lomalaiskista, sanotaan lomalaiskista. Koska nyt ollaan varattu arkeen, niin toivottavasti niitä videoita sitten tulee vähän enemmän. Tällaista. Ja uutta nettiä pitäisi tulla jossain sinne elokuun puolella, sekin tuli vasta äsken ilmi. Että päästään sitten siihen pelailemaan stringejä. Mitä kaikkea näillä näkymin sitten tulee.
laittaa sitä live-kommentaria ja kommentaria. Mutta joo, ei mitään, meikä palaa AC3 pariin ja katson tosta tekkilistä pari tullut, niin eiköhän se ollut sitten siinä. Mutta kiitos vielä kaikille tilaajille ja hyvää uutta 2013.